Hyvää päivää, Ritarin matkalaiset. Mä kattelin pitää pikku dietin tässä. Eli tavoitteena on olla 3 päivää täysin syömättä. Juomia minä en kiellä iteltäni, mutta ruokaa en syö. Eli nyt on viimeinen ehtoollinen tässä. Lähdetään sittenkin pelkällä banaanipirtelöllä. Jännittää, mitä tulee tapahtumaan. On kulunut 3 tuntia siitä, kun join tuon banaanipirtelön ja nyt tuli ekan kerran nälkä. Kai sitä pitää vaan nälkää pistää pahasti turpaan ja selviytyä. Alkaa olla aivan jäätävää nälkä jo tässä vaiheessa. Pyöryttää ihan päässä. 6 tuntia takana. Pakko vain imea kessua ja juo vettä koko ajan. Tässä on pikkuhiljaa koko päivä oltu syömättä. Niin. Pääsin siitä alkunälästä nyt ainakin tältä päivää yli jo. Mutta mäkä huomasin, että mäkä silmäalukset on mennyt ihan tummaksi saman tien. Ja muutenkin tuntuu silmät tosi raskaalta, tosi jonkinlainen olo. Semmonen, että alkaa jotakin tapahtua kehossa. Vatta kääntyy sisälle ja meidän energiatasot on lopussa. Katsotaan miten kauan tätä meikä kestää. Alkoi sataa vettä. Mä kyllä huomaan, että ei oo kaikki ihan palikat kunnossa, kun kävin lenkittää koiraa ja huippaa jatkuvasti. Siis sille, että niinku päässä pimenee hetkeksi ja sen jälkeen taas palautuu näin. Eikä sinne muuta kuin vettä. Otetaan. Niin! Meikö on pakko hiisata tupakkaa koko ajan, että pysyy ruokahalu poissa. Meikän pää koko ajan pyörii pelkästään ruoan ympärillä. Meikän kattoo YouTubesta kukaan videoita ja heti kun joku syö vaikka muroja tai jotakin, niin tuntuu oikein pahalta. Siinä on tosissaan meikän päivällinen. Kuppi kaakaota. Kai siitä vähän sokeria saa tai jotakin, en tiedä. Ei oo enää oikeastaan nälkä. Mutta tosi väsynyt olo. Rööki on palannut aske koko päivän aikana. Ihan jatkuvasti kessu huulessa joutunut olemaan. Mikä on ihan naatti. Portaiden kiipeminen ylös tuntuu tosi raskalta jo. Mikä on kuullut toisena päivänä vasta, niin herääminen tuntuu hirveältä. Katsotaan, jos mennään huomiseen. Heti aamusta, niin se on niin hyvä olo vielä. Ei oo silleen nälkä vaikka on, mutta mieli on silleen tasoittunut tosi semmoseen väsyneeseen, mutta melko rauhalliseen oloon. Pitää lähteä Bonnia päästään ulos. Mikäpä tässä? Melko älytöntä, kun käytännössä kiduttaa itseään tällä tavalla, niin siis saa niin älytöntä onnea
Kaakao muisto. Etten kuitenkaan on kylmä kuin jää. Usko ja toivo. Pois. Se saa kukat lasvamaan. Se saa linnut laulamaan. Mutta vaikka minä putoan kaivossa, jossa ei oo seiniä eikä pohjaa. Meneekin laulaa. Kaivossa jos ei eikä pohjaa. Kasva vain. Audio Jungle. Ekan kopin maalaus meni ihan jees. Vähän pyöritti kyllä välillä koko ajan tuossa kyykkissä. Päässä heittää vähän maalia impatessa samalla, niin ei se paljon ei ole fiksuloitunut. Olen miettinyt paljon viime aikoina ruoan vaikutusta juurikin elämään. Kun sä syöt jatkuvasti, niin se pitää solut aktiivisena jatkuvasti. Eli ne käy koko ajan kierroksilla. Sitten taas jos syöt vähän tai et ollenkaan, niin silloin solut hidastuu, sun aineenvaihdunta hidastuu. Periaatteessa koko kroppa hidastuu. Vähäkalorinen ruokavalio, että mitä se tekee ihmiselle, niin sitä alettiin justiin hiirillä testaamaan. Normaalisti hiiren keskimääräinen elinikä on 2 vuotta, mutta näitä hiiriä, jotka laitettiin akvaarioon ja niille syötettiin tosi vähän ruokaa koko niiden elämäajan, niin normaali elämän pitentyminen oli noin 40%, eli 3-4 vuoteen oli sen jälkeen hiiren normaali ikä, ja kaikista vanhin hiiri niin eli melkein 10-vuotiaaksi, joka on ihan käsittämätöntä, että 10-vuotias hiiri. Myös se, että esimerkiksi tällä hetkellä ihmisillä on hirveästi ongelmia kolesterolin kanssa, sydämen toiminnan kanssa, syöpien kanssa ja kaikkea, niin tässä oli tyyppi, jolla oli ennen just kolesteroliongelmia ja tosi korkea verenpaine, ja se aloitti vähäkalorisen ruokavalion ja sillä tippui molemmat. No tässä on joo, tämä tyyppi, niin se oli 3 päivää syömättä. Se tekee samaa mitä meikä tällä hetkellä. En kai koskaan tuu tästä paremmaksi muuttumaan, mutta älä pelkää, tahdon kuitenkin hyvää. Usko ja toivo vain ovat menneet pois. En kai koskaan näe eessä valoa, mut koita ymmärtää, etten kuitenkaan oo kylmä kuin jää. Usko ja toivo vain ovat menneet pois. Mutta yksi on jäänyt, arvaatko jo mikä se on? Se saa kukat kasvamaan, se saa linnut laulamaan. Vaikka minä putoan kaivossa, jossa ei oo seiniä eikä pohjaa. Kun alkaa nivelet sormissa mennä tosi kipeäksi,
on kuullut aikaisemminkin tästä, että nivelet alkaa jäykistyä hetkeksi. Pitäisi tasoittua huomenna ehkä. Mutta on silleen, sattuu ihan jonkin verran. Ja pyörin rajalla, mä suunnistan kohti onnea. Audio Jungle. Audio Jungle. Mulla ei ole mitään muuta mielessä kuin ruoka. Koko ajan. Audio Jungle. Mä katsoisin tuota koiran bonnietta tuolla. Niin minä näen vaan pihvin. Audio Jungle. Kyllä tässä aika herkkänä on mieli. En tiedä pitäisikö tässä aloittaa jotakin meditaatiota tai jotakin, mutta vaatii kyllä sisua. Audio Jungle. Jääkaapissa olisi kanankuippia ja riisiä ja parsakahvia ja munia. Ja kaikenlaista hyvää. Kaikkea sitä ihminen ristii. Mutta nyt on siinä vaiheessa, että ei kärsi kyllä antaa periksi. Ei ole koskaan periksi. Ehkä minä litkin tuota vettä. Tai itse asiassa minä teen kyllä kaakao. Se aina jeesaa, jos siinä on vähän jotakin. Kestä tätä vitun kevättä, vaikka onhan sekin Minä en tiedä, onko tämä nyt huijausta, kun laitoin tupla-annoksen kaakao tuohon, mutta ja pikkusen vielä kondensoitua maitoa, semmoista jännää maitoa. Kyllä minä sen itselleni suon. Kuuntelen samalla tässä tosi syvällisiä biisejä elämästä. Saa miettimään asioita tämmönen. Se on jännä jotenkin kierrolla tavalla mulla on parempi olo mitä normaalisti. Siis terveempi olo. Sä sanoit mua pöydässä kultsi pulsiksi, mä tajusin, et sä oot mun elämän. Joudun riksussa pois 12:30 aikaan, koitan taas. Onpa hyvää. Toinen ilta alkaa olla päättymässä ja mulla on kaikin puolin tosi hyvä olo. En tiedä, henkinen puoli tässä tuntuu, että niinku kroppa on tietyllä tavalla loppu, mutta siis pää on tosi helppo olla. Viimeiset 2 päivää on kulunut tosi hitaasti periaatteessa, mutta samalla jotenkin on myös ollut ok sen asian kanssa, että aika kuluu hitaammin. Kun ei ole koko ajan ruoka ei ole vähän niin kuin tahdittamassa elämää silleen, niin tuntuu, että on paljon enemmän aikaa ehkä olla vaan. Ja en tiedä, jotenkin semmoinen tasaisuus on tosi selkeä tällä hetkellä, että ei ole semmoista hätäisyyttä missään asiassa. Esimerkiksi kun tuossakin juttelin tuon toisen vapaaehtoistyöläisen kanssa, niin keskustelukin jotenkin siis tosi rauhallinen ja siis silleen niin kuin vastaanottava ja hyvin pystyi käsittelemään sitä keskustelua jatkuvasti. Mä en tiedä, nämä 2 päivää on ollut kuitenkin, ne on ollut pitkiä päiviä, mutta tähän mennessä niin mä oon aika hyvin on selvinnyt kyllä. Katsotaan mitä huomisesta tulee. Huomenna pitäisi 3. päivä. Katsotaan. Ja nyt meikäläinen lähtee tuonne sängyn pohjalle tuijottelemaan sarjoja, joten ei muuta kuin minä kuittaan tätä 2. päivältä. Huomenta.
Päivä numero 3. Mä en tiedä, vaikka mulla on nälkä, niin mulla on silti... Mä oon erittäin onnellinen jollakin tavalla. Mä en tiedä mistä se tulee, mutta siis... Jotenkin mulla tuntuu, että mulla on kaikki hyvin. On tosi jännä fiilis. Ja siinä eilen yöllä mä en sano oikein unta. En tiedä oliko nälän takia, mutta menin kyllä tosi aikaisin myös nukkumaan tahoin, että se päivä loppuisi nopeasti. Mutta en tiedä, tää on kyllä... Tuntuu, että jotakin yliluonnollista tässä on siis. Aamulla herääminen on harvoin tuntunut näin hyvältä siis. Voi vitsit. Audio Jungle. Oletko ennen nähnyt tuon kokoisia banaaneja? Tämä tässä on ihan rehellinen hedelmämarketti. Kyllä pakko sanoa, että tekee kyllä aika tiukkaa Tekee aika tiukkaa tällä hetkellä mahassa, kun näkee kaiken tämän safkan täällä jatkuvasti. Mutta olo on silti mitä mainioin. Täytyy sanoa, että kyllä aika hämmästyttävän hyvä olo. En olisi kuvitellut, että näin voisi tuntea syömättä. Ja kyllä ei yhtään nälkää. Tuolla aamulla oli tosissaan, se oli vähän paha tuo ruokakojusysteemi, kun siellä nyt safkaa on joka puolella, mutta tässähän tämä. Ei ole enää myöskään silmien takana, ei ole sellaista painetta kautta väsymystä. Mä oon huomannut, että meidän kroppa, niin se pystyy antaa energiaa justiin siihen, miten meikä tarvitsee tehdä. Ja jos meikä on paikoilla, niin sitten meikä pystyy chillata aivan täydellisesti. Mutta heti kun meikä nousee pystyyn, niin ei meikä tunne enää minkäänlaista heikkoutta meikän kropassa. Meikän kroppa ruokkii tällä hetkellä itseensä siis meikän kehon rasvoilla ja... It feels good, man. Ei voi muuta sanoa. Mutta jatkuvasti meikällä on kuitenkin siis... Ei oo enää nälän tunnetta, mutta tekee mieli maistaa vaan ruokaa, kun ei enää muista edes miltä se maistuu. Heti kun puhuu ruoasta, niin tulee kyllä vesi kielelleen. En tiedä, tänään on lauantaikin vielä. Ostin vielä oluttakin ja kaikkea, mutta... Ehkä meikä yrittää. Vielä. Okei, nyt tuli ensimmäinen jännä reaktio kyllä tästä systeemistä. Mulla alkaa käsistä lähteä siis mustaa töhnää. Siis ihan yhtäkkiä. Mulla menee siis kädet ihan yhtäkkiä tosi nihkeeksi ja... Mulla on joka paikassa tätä töhnää siis. Se on varmaan sitä, kun iho alkaa siis puhistaa. No en minä tiedä miten se menee, mutta kyllä tämä vaikuttaisi tästä johtamaan. On sitä hullu jätkä, en tiedä. Mulla olisi niin paljon safkaa tuolla jääkaapissa, että ei elämä. Kaksi ja puoli päivää. Se on tarpeeksi minulle. Nyt minä lopetan tämän systeemin. Lähden ihan pienellä määrällä munariisille ja tofulla palauttamaan kehoa. Tätä voisi kyllä jatkaa, mutta nyt on lauantai. Tosi paljon houkutuksia, meidän pää ei ehkä välttämättä näille kaikille houkutuksille, miten se sanota, kestää. Tosi opettava kokemus ollut kaikin puolin. Vai mitä? Joo.
Barbarinen tapa tosissaan raakakananmuna. Ei maistu kyllä hyvältä. Mekä pitää todellakin koittaa ottaa rauhassa, mutta en kyllä muista milloin viimeksi munariisi maistunut näin hyvältä. 4 lusikallisen jälkeen ihan täysolo. Kai koskaan Semi nousuhumalasta tuntuneen olo siis. Mä kävittelen pähkinöitä tällä hetkellä, että saa rasvoja. tahdon kuitenkin Munariisi jätin vielä vähän sivuun, ettei ihan saman tee syö ihan ähkyy itseään. vain ovat menneet pois. Mutta kyllä huomaa, että En kai koskaan alkaa tulla sairaasti energiaa takaisin. Se mä teen kyllä näessä valoa. hikoiluttaa. Mut Erikoista. koita ymmärtää, etten kuitenkaan oo kylmä kuin jää. Usko ja toivo vain ovat menneet pois. Mutta yksi on jäänyt, arvatko mikä rakastaa mikä se syömistä. on. Se saa kukat kasvamaan, se saa linnut laulamaan. On tää ihan älytöntä, minkälaista energiaa tuntee vaan se, että miten kroppa heräilee kaikesta koomasta. Ja se automaattisesti kävelee ihan pirusti nopeampaa vaan. Ja samalla toisaalta tuntuu se, että niinku aivoista tai päästä on lähtenyt se, niinku se semmonen rauhallisuus ja se mental clariness. No joo, kuitenkin. Ja ehkä paras juttu, mitä niinku tässä on tapahtunut nyt 3 päivän aikana, tai 2,5 päivän aikana, ei pidä huijata itseensä, mutta se, että kunnioittaa niin paljon enemmän kehoaan tällä hetkellä. Siis, esim. Meikä osti tänään, käytiin marketilla, niin meikä osti 6 tölkkiä bissejä ja vielä jonkun vodkapullon, niin ei tee yhtään mieli tunkea sitä meidän kroppaan tällä hetkellä. Tekee mieli pelkästään siis, kun on tämmösen käynyt läpi, niin ei tee mieli oikeesti, ei tee mieli mitään siis paskaa tunkea kehoa. Ei tee mieli hiilihydraatteja tunkea kehoa, ei tee mieli, tekee mieli vaan kaikkea semmoista, jollakin tavalla osaa kuunnella kroppaa ihan eri tavalla. Esimerkiksi aloitti tulla riisillä ja pähkinällä tankkaamisen ja niistä tulee oikeasti hyvä olo. Totta kai riisissä nyt on hiilihydraatteja, mutta pähkinät esimerkiksi niin tuntuu vaan niin paljon puhtaammalta ja paremmalta kaikin puolin. Enkä voi luvata, että meikä tuun jatkossa ainakin kerran kuukaudessa tekemään vastaavaa juttua. Siis kyllä sitä pitää aina välillä herätellä itteensä, kun on tottunut aina syömään, kun on nälkä. Periaatteessa aina glukoosit, kun on lopussa 4-6 tunnin päästä edellistä ruoasta, niin silloin tuntee nälkää, mutta se on vaan nälän tunne, et sä oikeasti tarvitse sitä ruokaa silloin. Se on sitä, että silloin sulla on glukoosivarastot alkaa loppumaan ja silloin niin kuin periaatteessa ruoasta pitäisi saada sitä lisää. Mutta se tarkoittaa sitä, että sä et ikinä käytä sun kehoa mihinkään. Sun keho ei pääse työstämään itteensä millään tavalla. Kosketus ruokaa on vaihtunut aivan täysin. Totta kai tämä on vasta nyt jotakin alkuinnostusta, mikä meikällä on tästä, mutta ei voi muuta sanoa, kun on aivan uskomattoman puhdas olo jollain tavalla. En tiedä, ehkä tää oli tässä nyt tämä juttu, tämä kokeilu. Kiitos, jos katsoit ihan loppuun asti ja muista heittää kommenttia ihmeessä, mitä oot tämmöisestä mieltä ja ylipäätänsä meikö on valmis vastailemaan kaikkiin kysymyksiin, mitä herääkään. Ja muista tilata kanava. Sehän se on mukavaa. Jes. Ritari kuittaa, ei mitään, kiitoksia. Se saa kukat kasvamaan, se saa linnut laulamaan. Vaikka minä putoan kaivossa, jossa ei oo seiniä,